Mun silmien eteen tuli sellainen niin kullanhohtoinen Vilja Vainio, siinä oli sato Vilja vaalennut leikattavaksi. Ja yhtäkkiä, kun mä katselin sitä, se oli avoin, kirkas näky. Ja Jumalan käsi tuli taivaasta tällä tavalla näin ja alkoi leikkaamaan Viljaa. Otti sitä käteensä. Ja mä katselin, kun sitten Jumalan käsi alkoi hieromaan, hieromaan niitä jyviä erottamaan akanoista, siinähän. Hiiro tällä tavalla, ja ne jyvät alkoi hohtaa kuin kulta. Ja te ymmärrätte kaikkea, että tämä kuvaa, tämä sadonkorjuu kuvaa ihmisten sielujen pelastumista. Ja vilja muutenkin, kun mä kävelin tänään, oli lenkillä, mä katselin, sinulla oli vilja, perto, siinä on ruispelto siinä vieressä, ja, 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 ihan ruiskin, kun se on kypsää, niin se alkaa taipumaan näin. Sen takia sitä kuvataan, että viljaa, ja verrataan sitä ihmiseen, ja ja ihmiskunta, joka on valmis leikattavaksi, kun ihmisistäkin raamatussa, kun pää painuu vähän näin, se kuvaa nörtymistä. Te tiedätte, se kuvaa nörtymistä. Ja sen takia tuli tämä ajatus tässä näin, ja mä ja pyysin Jumalalta selitystä siihen näkyyn, ja, ja mä sain selityksiä ja tuon joitakin ajatuksia teille tänä iltana siitä, että mitä Jumalan henki, antoi mulle. Tämä muuten tämä ajatus siitä, että hieretään viljaa jyviä kädessä, se löytyy Luukkaan evankeliumista täältä ja mennään ja siirrytään sinne Luukkaan evankeliumin lukuun kuusi. Täällä on tilanne, jossa... <coughs> niin tapahtui eräänä sapattina, että hän kulki viljavainioiden halki ja hänen opetuslapsensa katkoivat tähkäpäitä Hiersivät niitä käsissään ja söivät. Silloin muutamat fariseukset sanoivat, mitä teet, mitä ei ole lupa tehdä sapattina. Mutta Jeesus vastasi heille ja sanoi, ettekö ole lukeneet, mitä Daavid teki, kun hänen ja hänen seuralaistensa oli nälkä. Kuinka hän meni Jumalan huoneeseen, otti näkyleivät ja söi ja antoi seuralaisilleenkin, vaikkei niitä, vaikka niitä ollut lupa syödä muiden kuin ainoastaan pappien. Ja hän sanoi heille, ihmisen poika on sapatin herra. Tässä tulee mielenkiintoinen kohta sen tähden, että uskonnollisuus valvoo aina kaikkea sitä, mitä Jeesus ja Jeesuksen omat pyrkii tekemään. Ja uskonnollisuus pyrkii ajattelee sillä tavalla, että me toimimme tässä nyt Jumalan tahdon mukaan, mutta niin kuin me nähdään silloin Jeesuksen aikanakin, niin he valvoivat Jumalan poikaa. He asettivat Jumalan pojalle rajoja. Näin ei saa tehdä ja näin saa tehdä. Ja tämä on, tämä on se ongelma uskonnollisuuden kanssa ja ongelma myöskin meillä on sama sen tähden, että nämä akanat meissä, jotka ympäröi meissä olevaa sydämen ihmistä, joka on se kultajyvä sinussa. Se kultajyvä sinussa, niin meillä on nämä akanat ympärillä. Ja nämä akanat pitäisi poistaa, koska Jumala ei syö akanoita. Hän syö sen kultajyvän, eikö niin? Ja ja sen takia se, mitä mä näin, ja, ja toin tämän kolmiosaisen ajatuksen tässä, mitä Herra on seuraavaksi tekemässä, on alkamassa sadon korjuu. Ja mulle sanottiin myöskin samana aamuna, että nyt on sadonkorjuu juhlan aikaa. Tämmöinen lause. Ja mä kirjoitin sen muistiin ja mä uskon siihen. Ja tiedätkö mitä, että tuolla Virossa on ensimmäiset herätyksen merkit jo alkanut. Tallinnassa ne on ollut suuria kokouksia, monta päivää peräkkäin salit täynnä. Ja sen takia, ystävät, Mä uskon, että myös Suomeen tulee tämä. Mutta meidän tulee suomalaisina uskovina nyt vielä ehkä enemmän panostaa rukoukseen. Vielä enemmän, etenkin omalla kohdallamme. Ja niin kuin Antero Mooseskin tuossa äsken, äsken sanoi juuri, että et, et tulee valtava herätys vielä. Mä uskon myöskin siihen, koska mä olen nähnyt se monta kertaa tämän ja mitä Jumala on tekemässä. Ja mä uskon, että Herra nyt on tekemässä juuri tämän, että hän on irrottamassa maasta nyt kypsi. Ja tämä tarkoittaa ensisijaisesti uskovia, jotka ovat nyt uskossa, eikö vaan? Ja myöskin se, että tämä jyvien puhdistaminen, puhdistus ennen ylösottoa. Ennen vanhaan ajateltiin sillä tavalla, että seurakunnan pitäisi valmistautua ylösottoon. Nykyään julistetaan enemmän sitä, että seurakunta on aina ylösotto valmiina, ja minä en usko tähän ollenkaan voit olla eri mieltä tästä asiasta, mutta minä näen, että Jumala haluaa hiertää akanat pois jyvien päältä ennen kuin hän ottaa meidät taivaallisiin viljalaareihin. Haluatko päästä taivaallisiin viljalaareihin? Joo. Parempi päästä sinne, kun täällä, täällä akanat poltetaan, täällä maan päällä tulee vielä suuria ongelmia tänne maan päälle. <coughs> Myöskin tämä tapahtuma kertoi tässä meille siitä, kuinka Jeesusta yritettiin rajoittaa ja se, mitä Jeesus teki. Tässä ei sanota, että Jeesus olisi ottanut. Ehkä hän ottikin myöskin tähkäpäitä käsi. Ehkä hänkin hiersi niitä käsissään. Ehkä hänkin söi niitä. Tässä puhutaan, että opetuslapset tekivät niin. Mutta hänen tekojansa ja hänen opetuslastensa tekoja tarkkailtiin koko aika. Kritisoitiin ja arvosteltiin ja ei hyväksytty, mitä hän teki, niin hän sanoo täällä näin, että ihmisen poika on sapatin herra. Eli kaikki se, mitä hän tekee, hän tekee levosta käsin, hän tekee isän yhtä käsin, kaikki se, mitä hän tekee, on oikein. Kaikki, mitä hän tekee, täyttää lain. Ja aivan samalla lailla mitä minä odotan nyt ystävät mä odotan viimeistä tulikastetta sitä voimaa joka laskeutuu ylhäältä meidän yllemme joka vie Jumalan kansan lepoon omista surkeista ja kurjista teoista se on se tuli, mikä polttaa ne akanat. Se on se tuli, se puudistajan tuli. Se on se puudistajan tuli, kun laskeutuu meidän yllemme, ystävät. Niin sapatin Herra hallitsee meidän elämäämme sen jälkeen. Ja viimeinen sadon korjuu tullaan tekemään sapatin Herran ohjauksessa. Siellä, missä Jumalan pyhä tuli palaa. Ilman pyhän tulen laskeutumista Suomen kansa ei käänny. Me tarvitaan Jumalan tuli tänne näin. Oletko samaa mieltä? Pyhä tuli laskeutuu meidän elämään se puhdistaa meidät ensin ja sen jälkeen Jumalan henki pääsee tekemään ihmeitä ja tunnustekoja vielä enemmän meidän keskuudessamme. Meidän tehtävämme, ystävät, nyt enemmän ja enemmän rukoilla ja huutaa Jumalan voimaa yllemme. Yhdessä seurakuntana huutaa Jumalan voimaa yllemme. Erittäin, erittäin tärkeä asia. Ja jos mä ajatellaan tätä vielä tätä sadonkorjuun aikaa, tämän sarnan nimi ja otsikko on sadonkorjuun aika. Ja kun Jeesus tuli tänne maan päälle, ja kun hän oli täysikäinen ja messianinen voitelu ja tuli laskeutui hänen ylleen, oli sadonkorjuun aika. Aivan samalla lailla nyt Jeesus tulee uudelleen toisen kerran sadonkorjuu aikana, kun sato elo on vaalennut leikattavaksi. Mä oikein haluan, että sä pohdit, pysähdyt miettimään tätä ajatusta. Tämä on erittäin tärkeä ajatus ja keskeinen ajatus täällä. Markuksen evankelimissa on kohta Jeesuksen vertauksia. Hän sanoo näin. Mies istutti viinitarhan ja teki aidan sen ympärille. Kaivoi viinikurnan ja rakensi tornin. Ja hän vuokrasi sen viinitarhureille ja matkusti muille maille. Ja kun aika tuli, Lähettien palvelija viinitarhurien luo perimään tarhureilta viinitarhan hedelmiä, mutta he ottivat hänet kiinni, pieksivät ja lähettivät tyyjin pois. Ja vielä hän lähetti heidän luokseen toisen palvelijan ja häntä he löivät päähän ja häpäisivät. Ja hän lähetti vielä toisen ja, sen he tappoivat. Samoin useita muita toisia he pieksivät, toisia tappoivat. Vielä hänellä oli ainoa rakas poikansa. Hän, hänet lähetti viimeiseksi heidän luokseen sanoen, kavahtavat kaiketin minun poikaani. Mutta viinitarurit sanovat toisilleen, tämä on perillinen, tulkaa, tappakaamme hänet, niin perintö jää meille. Mä haluan sun kiinnittävän huomioon tässä tämän tärkeimpään seikkaan, että kun aika, eli kairos, Jumalan aika, kreikan kielellä on kaksi, kaksi määritelmää aikaa, on kronos, joka kuvaa luonnollista aikaa, ja kairos, Jumalan aikaa. Ja kun Jumalan aika tuli, niin silloin hän lähetti palvelis, hän lähetti. Johannes Kasta ja hän lähetti Jeesuksen, hän lähetti profeettoja, koska hän näki, että nyt on aika. Ystävät, mä väitän, että nyt on aika ja Jumala näkee, että hän haluaa, hän etsii hedelmiä meidän elämästämme juuri nyt. Ja se hedelmä, mitä hän etsii meistä ensisijaisesti, hengen hedelmä on Rakkaus, aivan oikein. Hengen hedelmä on rakkaus ja sitten se voidaan jakaa lohkoihin. Rakkaus, ilo, rauha, kärsivällisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys ja itsensä hillitseminen. Ja tämä on erittäin tärkeä asia, ystävät. Hän etsii hedelmää meidän elämästämme. Ja, ja sen tähden me nähdään, että kun Jumala näkee, että aika on täysi, niin ihmiset on jakautunut kahtia. Ja kun hän lähetti sadonkorjaajia, niin täällä sanotaan näin, että he ottivat hänet kiinni, pieksivät ja lähettivät tyhjin käsin pois. Eli kun sadonkorjuu aika on tullut, niin silloin ihmisistä on tullut äärimmäisen väkivaltaisia taikka valmiita ylösottoon. Eli kansa on jakautunut silloin. Mutta yksi asia on, on myöskin vielä tärkeä huomata, on myöskin vielä ne epävarmat tapaukset, jotka häilyy siinä välillä. Ei ole täysin antautunut pahalle, ei ole täysin antautunut vielä Jeesukselle, vaan heiluu siinä välillä. Ja, ja näitä voidaan vielä voittaa. Nämä on niitä, jotka, jotka Jumala haluaa vielä voittaa. Ja osa on jo kypsynyt, osa on jo valmis, valmis ylösottoa varten. Ja tämä on. Erittäin tärkeä asia. Myöskin yksi asia on tärkeä oivalta on se, että kun uskovaa verrataan viljaan tai uskovaa verrataan johonkin hedelmään, niin kuvataan sitä uskon elämää, että se kypsyy koko aika. Eikö vaan? Kun sä tulet uskoon, niin me ollaan raakileita vielä. Mutta kun me kasvamme koko aika, niin me kypsymme ja sitten meistä tulee makeita ja mehukkaita ja kaikki haluaa purasta meitä. Juuri kuin Hannu kertoi siellä työpaikalla. Kaikki haluaa purasta meitä, mutta me ei ollakaan sellaisia, että me ollaan valmiita lyömään takaisin, vaan meillä onkin hyvät vastaukset näille ihmisille, vaikka ne pureskeleekin meitä. Ja, ja tämä on juuri se, miten, miten meidän hengen hedelmää voidaan kokeilla sillä tavalla, että meitä pureskellaan. Ja. Ja kun me ajatellaan sitä, että millä tavalla Messias tuli aikaisemmin, niin hän, on tullut, hän tuli yllättävällä tavalla ja häntä vihattiin. Oli pieni joukko, joka rakasti häntä. Aivan sama tilanne on tällä hetkellä. On pieni joukko täällä maan päällä. Tietysti maailmanlaajuisesti se on suuri. Jos me ajatellaan vajaa kahdeksan miljardia ihmistä, niin se on kuitenkin pieni joukko, joka rakastaa Jeesusta. Ja sitten on taas se valtava joukko, joka vihaa häntä. Joka, joka tulee pelkäämään, kun hän ilmestyy ja hän tulee. Niin tämä ajatus juuri tästä, että kun aika tulee, niin silloin sato on kypsynyt. Ihmiset ovat kypsyneet ja he huutavat, että tule Herra Jeesus. Tule Herra Jeesus, mä olen valmis, mä oon valmis lähtemään. Onko sulla taivas kaipuu? Onko sulla taivas kaipuu? Haluaisitko enemmän asua uudessa Jerusalemissa kuin Helsingissä? Mä ainakin haluaisin asua mieluummin uudessa Jerusalemissa kuin Hämeenlinnassa. Hämeenlinna on nykyään niin ä, kirpputorikaupunki. Se on saanut ihan oikeasti sellaisen nimen, se on kirpputorikaupunki. Silloin on varmaan eniten kirpputoreja kuin, enemmän kuin missään muualla. Minä en käy kirpputoreilla. Anteeksi vaan. Matteus 13, täällä sanotaan näin. Tämä on mielenkiintoinen tämä se joskus kirjoitettiin sillä tavalla, se perustui tietenkin nykyiseen käsitykseen, siihen teologiaan tästä seurakunnan ylösotosta. Ja sanottiin näin, että ei tule mitään suurta lopun ajan koska seurakunta voidaan temmata koska vaan ylös, niin ei me täällä, ei me täällä olla mitään sanonkorjaa ja minä olen tästäkin vähän eri mieltä. Täällä Matteus 13 kertoo siitä, Jeesus antaa taivasten valtakunta vertaukseen. Hän vertaa sitä mieheen, Itseensä, joka kylvi hyvän siemenen peltoonsa, mutta ihmisten nukkuessa hänen miehensä tuli ja kylvi rikka viljaa, eli veenän sekaan ja meni pois. Ja jälleen tämä sama juttu. Aika menee, satoja vuosia kuluu ja sato kasvaa. Ja tulee jossain vaiheessa tilanne, jolloin vehnä on kypsää leikattavaksi. Ja tulee tilanne, jolloin rikka vilja on kypsää myöskin. Eli, eli, me olemme nyt tässä aikakaudessa, mistä me voidaan tehdä sellainen johtopäätös, että me olemme tulleet tämän aikakauteen? Siitä, että Jumala henkensä kautta näyttää meille. Se on, uh, joo, on. Kyllä on ihan oikein Kyllä. Eli Jumala, Jumala, on paljastaa meille henkensä kautta ja näyttää, mikä hetki yöstä on. Jesaja 21 vartija, mikä hetki yöstä on. Jumalan hengen tehtävä on on, on, tuoda meidät ajan tasalle ja näyttää, missä kohtaa ollaan tällä hetkellä. Ollaanko vielä armotalouskaudessa vai ei? Mä kerron teille yhden asian, kun mä olin rukouksessa tässä ihan pari viikkoa sitten. Mulle sanottiin tällä tavalla näin. Ensimmäinen sinetti on murrettu. Voitte mennä, kannattaa mennä kysymään herralta, että voiko tämä olla totta? Voiko tämä olla totta? Mikä on ensimmäinen sinetti? Valkoinen hevonen ja ratsastaja lähtee liikkeelle. Ratsastajalla on jousi ja hänelle annetaan seppele. Hänelle annetaan seppele. Voiko tämä olla totta? Voiko olla niin, että me olemme jo siirtymässä Herran päivään? Kyllä se voi olla, koska sadonkorju aika on tullut. Ja, ja sen tähden, mä, mä, tämän saarnan tarkoitus ei ole ei ole säikäyttää ketään eikä saada ketään kauhu valtaa, vaan rohkaista ystävä sinua, että nyt on oikeasti rukouksen aika. Nyt on aika etsiä Herraa ja pyytää Jumalaa näyttämään, mikä on minun tehtäväni tässä viimeisen sadonkorjuun aikana ja minkälaisia työvälineitä minulla on. Ja, ja olenko minä täysin valmis tähän sadonkorjuuseen? Jumala haluaa voittaa paljon sieluja sinun kauttasi. Uskotko tämän? Hän haluaa antaa sulle täyden palkan Täyden palkan. Mutta tilanne on nyt täsmälleen se, ja kun mä oon seurannut ja sivusta katsonut, ja en ole ollut sosiaalisessa mediassa, mutta kuuluu kuinka paljon siellä on tämmöistä riitaa, skismaa, väittelyä, ja kaikkea tällaista. Se kuvaa juuri tätä, että vilja ja rikka vilja on saavuttanut täyden, täyden mitan, ja nyt on sadonkorjuu-aika. Ja sen takia... Pidän mielessä tämä, tämä ydinajatus on tämä. Jeesus tuli sadonkorjuu aikana. Silloin kun elo oli valmiina leikattavaksi, niin silloin nimenomaan Jeesus tuli. Ja aivan samankaltainen tilanne on myöskin nyt. Ja kun Jeesus tuli ensimmäisen kerran, niin siellä sanotaan että kansa, joka pimeydessä vaelsi. Kansa oli täysin alistettua Israelin kansa, oli alistettu Rooman vallan alle. Alistettu kansa. Entäs nyt tällä hetkellä? Monet monet ovat alistettuja aadistuksen, masennuksen, monien sairauksien ja vaivojen alle. Kun Jumala antaa viimeisen sadon korjuun ja tulikaste tulee, hän parantaa kansansa. Aivan samalla lailla kuin hän, hän tuli Mooseksen kautta, vei oman kansansa pois Egyptistä. Niin kansa oli tervettä kansaa. Siellä ei ollut raamatun mukaan yhtään sairasta Israelin kansan keskuudessa. Koska siellä oli Jumalan läsnäolo niin voimakkaasti ilmestysmajan ylle. Niin siellä sanotaan jossakin psalmissa näin. Eikä heidän keskuudessaan ollut kompastuvaista, alkutekstin mukaan heikkoa ja sairasta. Eli kun Jumala ilmestyy erityisellä tavalla, niin sairaudet paranee. Ja sen tähden... Ilmestyskirja kertoo näin. Ilmestyskirja 22.12. Katso, minä tulen pian. Ja minun palkkani on minun kanssani antaakseni kullekin hänen tekojensa mukaan. Tämä pian. Monet on sitä niin kuin pilkannut ja sanonut, että pian. Eihän se ole tapahtunut pian. Tässä on mennyt 2000 vuotta. Niin se sana, tatsu kielellä, tarkoittaa nopeasti, viivyttelemättä, yllättävästi tai jopa yllättävällä tavalla. Eikö ole mielenkiintoinen? Entä jos hän tuleekin yllättävällä tavalla, niin kuin ensimmäisellä kerralla, kun kukaan ei osannut odottaa, yhtäkkiä tulee henkilö, nuori mies kirjan kansan keskuuteen ja julistaa että minä olen messias. Ja vain harvat uskoivat siihen, vaikka ihmeet ja merkit seurasivat, niin vain harvat uskoivat. Miksi? Koska hän ei tullut sillä tavalla kuin perimätiet oli opettanut. Entä jos hän nytkin tulee eri tavalla kuin perimätieto on opettanut? Okei. Ja, ja sen tähden, tää myöskin toinen tärkeä pointti on tässä, minun palkkani on minun kanssani, antaakseni kullekin hänen tekojensa mukaan. Meille annetaan palkka meidän tekojemme mukaan. Meille annetaan palkka sen mukaan, millä tavalla me olemme hengellistä elämäämme ja omaa hengellistä identiteettiämme rakentaneet. Jos me ollaan rakennettu heinistä, oksista ja oliista, ne ei kestä tulta. Mutta jos me olemme rakentaneet kullasta, hopeasta jalokivistä, eli Jumalan sanasta, Jumalan hengen ohjauksessa, erottaneet aikaa hänelle, viettäneet aikaa meidän sisäinen sydämen ihmisemme on rakentunut ja vahvistunut Jumalan läsnäolossa, niin siellä me kestämme tulen, koska kulta ei pelkää tulta. Ja sen tähden Galattalaiskirja 6.7 sanoo näin, älkää eksykö, Jumala ei salli itsensä pilkata sillä, mitä ihminen kylvää, sitä myös niittää. Eli jos sä olet kylvänyt sydämeesi Jumalan sanaa, niin sä saat myöskin niittää siitä hyviä asioita sen seurauksena. Täällä esimerkiksi toisessa korintolaiskirjeessä 6.11 sanoo meille näin, että... Paavali kirjoittaa ja sanoo näin, että suume on auennut puhumaan teille, korintolaiset, sydämemme on avartunut. Eli sinä olet, sinun todellinen identiteetti se on se, että sinä olet sydämen ihminen. Tässä akanoiden peitossa oleva sydämen ihminen. Ja nyt kun Jumalan sana on avautunut sulle, sä oot saanut Jumalalta uusia ideoita, niin sinun sydämen ihmisesi, sinun sydämesi on avartunut. Mitä tapahtuu, kun ihmisen sydän avartuu? No silloin hän kasvaa rakkaudessa, eikö kasvakin? Silloin hänellä on enemmän tilaa myöskin muille, enemmän aikaa muille, enemmän äh, mahdollisuuksia ottaa vastaan muidenkin kuormia, koska hän jaksaa kantaa niitä, koska hän on siirtänyt omat kuormansa Kristuksen päälle, hän kaikki murheensa heittänyt Kristuksen päälle, niin hän voi ottaa muiden murheita myöskin itsensä päälle. Mutta niin kauan, kun meillä on vielä hirveästi omia murheita, niin emme me jaksa kantaa muiden murheita, eikä vaan. Sulla on oikeus heittää kaikki murheesi Jeesuksen päälle. Hän pitää sinusta huolen. Monta kertaa vaan se on se ongelma, että me emme jaksa heittää niin kauan. Me heitämme näitä, Herra, mulla on murheita, tässä ne tulee. Ja, ja, Mutta monta kertaa siinä on vihollinen välissä ja sanoo, että et muuten heitä. Et muuten heitä ne on usein heitettävä vastustuksen lävitse. Ja sitten, sitten, ne, sitten kun sulla on rauha sydämessä ja tiedät, että no niin, nyt ne on heitetty. Nyt Jeesus on ottanut kopin ja vihollinen on väistetty. Ja tässä on se tilanne, että kun sinä, mitä, mitä sä kylvät, niin sitä sä niitä. Ihminen voi kylvää ajatuksiin, sanoin ja teoin. Sä voit kylvää mielessäsi koko ajan negatiivisuutta, niin siellä mielessä kasvaa valtava Negatiivinen arvo ja asenne maailma, joka saa aikaan valtavaa ahdistusta. Niin Nimittäin tämä ihminen ajattelee itsensä ahdistuneeksi. Mutta sä voit myöskin ajatella itsesi vapaaksi. Jos sä ajattelet Jumalan sanaa ja alat julistamaan Jumalan sanaa ääneen, niin sinä vapaudut. Hyvä. Joo. <tosivut> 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 Se on muuten todella, todella niin. Sä voit jopa vaikka pakottaa itse sitä Jeesuksen nimessä, minä vaikka tuntuu kuinka kurjalta, niin julistaa, että Jumalan sana, koska se on totta, niin mä voin julistaa, että, että Jeesus on suurempi kuin mun ongelmani. Ja sä voit julistaa tätä, jos kun sä alat julistamaan sitä, mitä sä kylvät, sitä sä niität. Jos sä menet jollekin sieluhoitoterapeutille tai psykoterapeutille tai mihin vaan, niin ei pysty antaa sulle yhtään sen parempia ohjeita. Nimittäin ongelma on juuri se, että sielläkin vain annetaan ihmisille ohjeita ja neuvoja, miten hän oppii ajattelemaan itsestään ja elämäntilanteestaan uudella positiivisella tavalla. Ja meidän tehtävä ei ole pelkästään ajatella positiivisesti, vaan ajatella Jumalan sanaa. Koska se on elävä sana, niin siihen Jumalan henki yhdistyy ja antaa sulle voiman myös, kun sä ajattelet oikein Jumalan sanan mukaan. Eikö se ole hieno juttu? Sulla on elämän sanoja, sulla on eläviä sanoja. Kun sä luet Jumalan sanaa, ne on eläviä sanoja. Se on hienoa. Täällä on muuten, jos me vielä tarraudutaan kiinni tähän ajatukseen, katso, minä tulen yllättävällä tavalla, niin voiko tähän löytyä jonkinlainen vahvistus sanasta? Täällä Matteus 24 ja 42 sanoo näin, valvokaa siis, sillä ette tiedä, minä päivänä teidän herranne tulee. Mutta se tietäkää, jos perheen isäntä tietäisi, millä yövartiolla varas tulee, totta hän valvoisi eikä sallisi talonsa murtauduttavan. Sen tähden olkaa tekin valmiit, sillä sinä hetkenä, jona ette luule, ihmisen poika tulee. Jona ette luule. Minkä takia hän sanoo näin? Johtuukohan se siitä, että silloin tapahtuu jotain aivan merkillistä, joka saa ihmisen huomion kääntymään täysin johonkin muualle, ja ihmiset eivät luule, että juuri nyt voi? tapahtua se muutos. Taikka tarkoittaako tämä sitä, että hän jälleen tulee jollakin sellaisella tavalla, mitä me emme ollenkaan osaa odottaa. Ja hän tulee. Koska meillähän on opetettu vuosisatoja, että yhtäkkiä me lähetään ja vaaten, niin mytty jää tuohon kauniisti viikattuna. Näinhän esimerkiksi Amerikkaan opettaa. Ja aikoinaan on myöskin tehty sillä tavalla, että yksi lentäjäystävä kertoi mulle sillä tavalla, että Yhdysvalloissa ei saa olla kahta, kahta uskovaa pilottia vierekkäin lentäjänä, koska jos molemmat lähtee ylösottoon, niin ei ole lentäjää. Eli toinen pitää olla uskova. Tämä ei ole mitään, mitään tuota satua, tämä on ihan totta. Ja, ja kaikki on perustunut tähän, että yhtäkkiä lähdetään yhtäkkiä lähetään niin, mutta ensin tulee suuri sadonkorjuu. Ja, ja, sen takia mä myös jatkan tätä ajatusta vielä, että ensimmäinen tessalonikalaiskirjan luku 5 sanoo meille näin. <coughs> mutta te, veljet, koskee sisaria myös, te ette ole pimeydessä niin, että se päivä voisi yllättää teidät niin kuin varas. Sillä kaikki te olette valon lapsia ja päivän lapsia. Me emme ole yönemmekä pimeyden lapsia. Älkää me siis nukkuko niin kuin muut vaan valvokaamme ja olkaamme raittiit. Eli Raamattu kertoo tässä, jos me valvomme tilaamme, niin me tiedämme missä ajassa me elämme. Ja jos me tiedämme missä ajassa me elämme, me osaamme tehdä valmistuksia, eikä vaan? Eli me elämme silloin viisaasti, teemme viisaita valintoja, emme kylvä enää sydämeemme ihan mitä sattuu, vaan kylvämme Jumalan sanaa, joka lisää kirkkautta meidän sydämessämme ja joka saa aikaan sen, että meidän hengen silmät näkee vielä tarkemmin sinne, missä ajassa me olemme. Ja sen tähden, katso, minä tulen nopeasti viivyttelemättä, yllättävästi, ja minun palkkani on minun kanssani, antaakseni kullekin hänen tekojansa mukaan. No entä sitten, jos olisikin näin, että tämä sadonkorjuu ajan kirkastuminen on osa palkkaa? Mä heitän nyt tämmöisen ajatuksen teille pohdittavaksi. Ja katsotaan, mitä toinen Tesalonikalaiskirje sanoo. Tämä on hyvin mielenkiintoinen kohta. Täällä sanotaan näin. Jumala katsoo oikeaksi, kostaa ahdistuksella niille, jotka teitä ahdistavat, ja antaa teille, joita ahdistetaan, levon yhdessä meidän kanssamme, kun Herra Jeesus ilmestyy taivaasta voimansa enkelien kanssa tulen liekissä. Ja kostaa niille, jotka eivät tunne Jumalaa, eivätkä ole kuuliaisia meidän Herramme Jeesukseen. Kristuksen evankeliumille. Mä jatkan vielä tämä paras kohta, eikä vielä tulee. Heitä kohtaa silloin rangaistukseksi iankaikkinen kadotus Herran kasvoista ja hänen voimansa kirkkaudesta. Kuuntele jää kymmenen tarkasti. Kun hän sinä päivänä tulee, siis Herran päivänä, että hän kirkastuisi pyhissänsä ja olisi ihmeteltävä kaikissa uskovissa, sillä te olette uskoneet meidän todistuksemme. Entä jos käykin niin, että tämä viimeinen hengen vuodatus, kun tulee, tämä tulikaste laskeutuu seurakunnan ylle, niin hän, Jumala tekee uskovista ihmeteltäviä sen kirkkauden tähden, joka tulee meistä esiin. Olisiko hieno juttu? Olisiko hieno juttu, että sä loistaisit kun majakka täällä Helsingissä ja ihmiset näkisivät pimeydessä valtavat, tätä hetkinen. Toi loistaa enemmän kuin minä. Ja meidän kysyy, mikä hänen loistonsa salaisuus on. Ja vielä, että se olisi se osa palkkaa. Eli Jumala alkaisi kirkastamaan sinun sydämesi ihmistä niin, että se tulisi esiin näkyviä. Ihmiset näkisivät Kristuksen sinun päälläsi. Ja ihmeet ja merkit alkaisivat seuraamaan sinun työtäsi ja toimintaasi. Tämä on, tämä on muuten Tommi Hiksin näky, minkä hän näki 50-luvulla jättiläisestä. Se on juuri tämä, mistä puhuin teille. Seurakunta voimakkaasti kirkastetaan ennen ylösottoa. Eli jälleen löytyykö raamatusta tähän jotakin vastetta ja ilmestyskirja 19.8. sanoo muun muassa näin. Tarviiko Jumalan kirkastaa seurakuntansa ennen ylösottoa? Jälleen minulle tulee mieleen tämä Jumalan käsi, joka otti viljaa, alkoi hiertämään ja jyvät alkoivat kirkastumaan ja loistamaan kirkkaana kuin kulta. Hänen Jumalan kädessä. Jumalan käsi hän kuvaa voimaa, eikö kuvaakin. Se kuvaa voimaa ja jumalallisia ihmeitä ja tekoja. Täällä sanotaan näin, ilmestyskirja 19.7 ja 8. Iloitkaamme ja riemuitkaamme ja antakaamme kunnia hänelle, sillä karitsan häät ovat tulleet ja hänen vaimonsa on itsensä valmistanut. Huomaatteko? Ei sanota, että iloitkaamme ja riemutkaamme. Hänen vaimonsa on suuressa luopumuksen tilassa, mutta ei se haittaa. Ei se haittaa Herraa ollenkaan. Hän hakee morsia. Ei siellä näin lue. Hänen annettiin pukeutua liinavaatteeseen, hohtavaan ja puhtaaseen, ja se liina on pyhien vanhurskautus. Herra antaa jotakin vielä enemmän omilleen, kun viimeinen sadonkorjuu alkaa. Tästä tulee vielä mahtavaa, hei. Tästä tulee vielä tosi hieno juttu, mitä Jumala haluaa antaa. Totta kai tulee vastustusta. Totta kai tulee myöskin jumalattomat ihmiset alkaa vainoamaan. Nythän sitä on jo nähtävissä. Äsken mä mietin juuri tuossa, kun laulettiin siitä, että Jumala on meidän eheyttäjämme. Tämä eheytyshoito on, on nyt tällä hetkellä oikein kansojen pure, ja, ja suomalaisten pureskeltavana. Ei mitään eheytyshoitoja saa antaa. Jumala antaa edelleen eheytyshoitoja. Ja varmasti antaa. Hän eheyttää. Hän, hän eheyttää rikkinäiset sielut. Hän jakautuneet sielut hän yhdistää. Tiedättekö, että sielu voi jakautua moneen osaan? On olemassa semmoinen sairaus, missä sielu jakautuu moneen osaan. Sen nimi on dissosiatiivinen persoonallisuushäiriö. Mä olen, olen, keskustellut, teijäkin on ollut siinä kahden semmoisen henkilön kanssa. Muistaakseni toisella henkilöllä oli toista kymmentä persoonaa. Ja hän ei puhunut itsestään minä, hän puhui koko aika me, me, ja jos mä kysyin häneltä jotakin, niin hän aina oli hiljaa vähän aikaa, koska hän keskusteli mielessään niiden eri persoonien kanssa, joita hänessä oli. Tämä ei ole sama kuin skitsofrenia. Tämä ei ole sama kuin skitsofrenia. Skitsofreniassa äänet puhuu ihmispersoonalle, vaan kyseessä oli henkilö, jonka sielu oli jakautunut moneen osaan ja hän, hän puhui me. Ja mä joudun aina kysyyn, kuka nyt puhuu? Puhuuko Jack vai puhuuko Tiina vai kuka puhuu? Tämmöisiä ihmisiä on meidän keskuudessamme, ystävä. Ja ne pystyy täysin salaamaan sen. Jumala pystyy eheyttämään tämmöisenkin ihmisen. Jumala pystyy ihan kaiken tekemään. Hän pystyy, mutta ihmisen usein täytyy tuoda se totuus esiin. Ja jos hän salaa, niin Jumala ei pysty parantamaan salailua. Hän parantaa avoimuuden. Jos me valkeudessa vaellamme avoimuudessa, niin meillä on yhteys keskenämme, eikö vaan? Ja, ja tämä on erittäin tärkeä, tärkeä asia oivaltaa. Ja, sen takia mä uskon, että monet täällä, niin kuin niin minä, kun tekin olette ollut aika suurissa ahdistuksissa, hengellisissä ja henkis henkisissä ahdistuksissa viime vuosien ajan. Kuka on kokenut tällaista? Tosi kovaa paineita, tosi kovaa ahdistusta. Violinen on painannut oikein ja teidänkin näki semmoisen unen tässä viikko sitten vai pari viikkoa sitten, että meidän talo ympäröi panssarivaunuja. Oli panssarivaunuja ja sotilaita, ja mä sanoin, että okei, tämä ei nyt kuvaa Venäjän hyökkäystä. Tämä on nyt ihan tosi aito hengellinen hyökkäys, ja sitä on tullut. Silloin kun Jumala näyttää panssarivaunuja, niin sieltä ei ammuta pieniä nuolia, vaan sieltä tulee kuulia ja, ja, ja tosi isoja. Ja, ja ne on, mutta siellä joutuu niin todella silloin rukoilemaan ja vastustamaan perkelettä oikein tosissaan. Mutta me olemme voittajan puolella. Ja jos me rukoilemme ja kun me rukoilemme, niin vihollinen joutuu väistymään. Se pakenee teistä. Älä anna periksi. Älä anna periksi, kun vihollinen käy sun kimppuusi, vaan vastusta niin se pakenee. Se ei kestä kauvaa. Se on kärsimätön. Se on kärsimätön. Ei sillä ole hengen hedelmää. <tuhu> Okei. Eli mä väitän näin. Että se tuleva kirkkaus, se voima, tuli, joka laskeutuu, pelastaa meidät tulevasta vihasta. Ensimmäinen Tessalonekaaliskirje 1 ja 10. Voi hetkinen. Katsotaan nyt vielä. Katsotaan nyt vielä. Se on aivan oikein, joo. Sillä itse he kertovat meistä, millainen meidän tulomme teidän tykönne oli ja kuinka te epäjumalista käännyitte Jumalan tykö palvelemaan elävää ja todellista Jumalaa. Ja odottamaan taivaista hänen poikaansa, jonka hän on herättänyt kuolleista, Jeesusta, joka pelastaa meidät tulevasta vihasta. No, tämän perinteisesti on selitetty niin, että meidät pelastetaan sillä ylösoton kautta tulevasta vihasta ja se on ihan totta. Mutta entä jos tapahtuu jotain ennen sitä? Aivan samalla lailla niin kuin Noa rakensi arkin ja kun tuli vihaan ja tuomion vedet, niin arkki pelasti nämä Nooan ja seitsemän muuta siitä vihasta kellumalla tuomion vesien päällä. Ja entä jos on niin, että Jumalan henki vielä tulee ja laskee tämän tulen ja voiman ö, oman kansansa ylle ja tuo sen suojan, Jumalan koko sotaasun asun tulisen sotaasun niin että me voimme toimia tämän pimeyden keskellä. Jotta tämä miljoona sielua, niin kuin te näitte, voidaan vielä voittaa Kristukselle. Siihen tarvitaan kyllä valtava voima, jos, jos todellakin ja kun todellakin voitetaan miljoona sielua. Se tarvitaan todella, todella Jumalan voima, suuri voima. Jos me ajatellaan tätä, että mä väitän, että tulee vielä tämä suuri voima ylhäältä ja tämä tulikaste tulee polttamaan pois ne akanat meidän yltämme. Ja silloin tulee se totuus meistä näkyviin. Mä väitän näin, että tulevina päivinä Voitelu tulee lisääntymään sekä vihollisen voitelu että Jumalan voitelu niin, että totuus tulee näkymään jokaisesta ihmisestä, mitä hänen sydämessään todella on. Eikä sitä enää pysty ihminen kätkemään eikä peittämään. No nytkin ollaan näkemässä jo viitteitä siitä ihmisten keskuudessa, että täällä on niin kuin paljon sellaisia tekoja, paljon tekoja nähtävissä, väkivaltaisia tekoja, kamalia tekoja. Ja, ja, ihmiset eivät voi pitää äh, hallita sitä sisäistä todellisuutta, mikä siellä on. Mutta sinä olet kylvänyt Jumalan sanaa ja se kultajyvä on sinussa, niin siellä tulee rakkaus esiin. Apostolien tekojen toisessa luvussa nimenomaan laskeutui Jumalan tuli helluntaina ja silloin pelko katosi apostoleilta pelko katosi alkuseurakunnasta ja kaikkiin pelokkaimmatkin uskasivat lähteä liikkeelle aivan niin kuin Teemu nyt. <tosimus> Rohkeasti menee ja julistaa Jumalan sanaa tuolla, tuolla vaikka välillä tulee uhkailujakin ja, ja kaiken näköistä. Ja, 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 mäkin tiedän, mä oon ollut Teetupa työssä kymmenen vuotta ja mä tiedän mitä se touhu on kerran jouduttiin lähteen pois ja, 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 ja bussin ää, lasikki potkastiin sisälle. Kun... <tie> Siellä on välillä tosi väkivaltaista porukkaa, kuulkaa, mutta kun Jumala antaa suoja, niin pelko katoaa. Tiedättekö, pelko on yksi kaikkein kiduttavimpia asioita, mitä ihmisellä voi olla. Joo, ja sen takia Raamattu sanoo, että täydellinen rakkaus karkottaa pelon. Koska pelossa on rangaistusta. Pelossa on rangaistusta. Mutta täydellinen rakkaus karkottaa pelon. Kun Jumalan rakkaus tulee voimakkaasti sun yllä, niin sulla ei ole pelkoa siinä enää. Pelko pois. Ja mä uskon, että Jumala haluaa tämän tehdä meidän kohdallamme vielä. Ja sen tähden, mitä tulee tapahtumaan? Ilmeisyyskirja luku 14. Ja minä näin ja katso. Valkoinen pilvi ja pilvellä istuu ihmisen pojan muotoinen, päässänsä kultainen kruunu ja kädessään terävä sirppi. Ja temppelistä tuli eräs toinen enkeli huutain suurella äänellä pilvellä istuvalle. Lähetä sirppisiä leikkaa, sillä leikkuaika on tullut ja maan elo on kypsynyt. Eli me nähdään, että tulee, ilmestyskirjakin kertoo, että tulee ajakausi, jolloin maan elo kypsyy. Tässä on kaksi ero, eri satoa. Ensin on viljasato ja sitten on viinikorju Viinisato. Ja siellä Jesajan kirja kertoo, kuinka Jeesus itse polkee tämän viinisadoja. Ja siellä kysytäänkin, ja Jesaja kysyy, että miksi on punaa puvussasi? No kun minä olen polkenut tämän viinisadon, niin tämä, nämä mun vaatteet on värjääntynyt. Hän vastaa. Eli tulee siis tämä viimeinen viinisadon korjuu. Miksi se on viinisato? Siksi, koska ihmiset juopuu synnistä koska ihmiset tulee ihan sekopäisiksi synnistä, synnin tähden. Synti sairastuttaa ihmisen. Ja, mutta ensimmäisenä tulee tämä viljasato ja sitä varten heitetään sirppi. Ja pilvellä istuva heitti sirppinsä maan päälle ja maa tuli leikatuksia. Tämä on nimenomaan uskovien sato. Uskovien kaikki ne, jotka tullaan leikkaamaan myöskin Herran päivän aikana, Koko sato. Ja, ja sen tähden, ystävät, nyt tarvitaan niitä uskovia, joilla on sirppi. Ja Jumala haluaa antaa sinulle se ensisijaisesti sirppi kuvaa, profetian lahjaa, koska Jeesuksen todistus on profetian henki. Ja, ja sen tähden, ystävät, on äärimmäisen tärkeää, että tavoitelkaa rakkautta, 1 Kor 14.1. Tavoitelkaa rakkautta ja pyrkikää saamaan itselleni hengellisiä laajoja, mutta varsinkin profetian lahjaa. Se on Jeesuksen todistus. Sun ei tarvi omassa viisaudessasi kulkea, ei tarvi ruveta väittelemään niin kuin me tehtiin nuorina uskovana Teetuvassa. Ja, ja aina me väiteltiin ja aina sieltä tuli sitten sitä evoluutioteeria. Eli siellä oli Jeesuksen uskovat ja apina uskovat vastakkain. Ja siellä oli kovaa väittelyä, että ei, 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 kyllä me ollaan apinaista tultu. Ja meillä on kato, häntä luuki. Häntä luu kertoo siitä, että meillä on ollut häntä. Mä sanoin, että älä nyt viitti, mä oon opiskellut anatomiaa. Häntä luu on erittäin tärkeä luu. Sillä on neljä pientä, pientä luupalaa, johon kiinnittyy tärkeät niversiteet ja piriformisliakset ja kaikki. Ei, kun meillä on ollut häntä. No, no okei, okay. No, sä oot apinauskunnan, sulla on siis häntä. Sä, sä oot apinassa tullut ja maan Jeesuksen luoma. Me ollaan vähän eri rotua. Joo, otetaan seuraava. Mä väitän, että tulee voimakas Herran läsnäolo ennen ylösottoa. Ensimmäinen Teslön kirje 4.15 sanoo näin, sillä sen me sanomme teille Herran sanana. Että me, jotka olemme elossa, jotka jäämme tänne Herran tulemukseen, se sana on Paruusia, ja sen ensisijainen merkitys on Herran läsnäolo. Me, jotka jäämme tänne Herran läsnäoloon. Mä väitän, että tää meille tulee voimakas Herran läsnäolo vielä ennen ylösottoa. Ja se voimakas läsnäolo saa aikaan sen, että sä et enää halua jäädä tänne, vaan sä tajuat, että vau, se on niin paljon mahtavampaa lähteä Herran kanssa. Täällä ei ole enää mitään mulle, mä haluan kotiin. Ja, ja mä uskon, että Herran läsnäolo saa meidät huutamaan, että Maranata, tule Herra Jeesus tule, tule pian, vie pois meidät täältä, mutta meillä on vielä tehtävä. Meillä on vielä viimeinen äh, sadonkorjuu. Me, jotka jäämme tänne Herran läsnäoloon tai tulemukseen, emme suinkaan ehdi ennen niitä, jotka ovat nukkuneet. Nyt puhutaan siis niistä, jotka ovat kuolleet ja jotka eivät ole vielä perillä. Huomatkaa, kaikki eivät ole perillä. Koska tässä puhutaan kuolleiden ylösnousemuksesta. Tiedän kyllä ihan hyvin, että jotkut opettavat sillä tavalla, että kaikki sielut ovat jo perillä, mutta ruumis on täällä. Ja tässä puhutaan ruumiista, että ruumiit nousee ylös ja kohtaavat sitten tämän sielun puolessa välissä. Okei. Jos sulla on tämmöinen usko, niin pidä, pidä se vaan, mutta minä en usko siihen. Mä uskon, että osa sieluista on vielä matkalla rajan takanakin. Siellä on Abrahamin elämässä vielä paljon väkeä. Paljon väkeä. Esimerkiksi sellaisia henkilöitä, jotka, eivät, jotka ovat kuolin vuoteellaan tulleet uskoon. Eivät he ole kulkenut elämäntietä juuri yhtään. Ja hän tuskin tuntevat Jeesuksen. Jeesus on tie, isän luo. Ensin täytyy oppia tuntemaan Jeesus, että voi tuntea isä. Näin minä uskon. Mulla on tämmöinen usko. Okei. Ja viimeinen ajatus on tämä. Otetaan vielä viimeinen dia. Tämä on mielenkiintoinen, tosi mielenkiintoinen. Sillä itse Herraan tulee, tulee valas taivaasta käskyhuudon, ylienkelin äänen ja pasuunan kuuluessa ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Sitten meidät, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin. Ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. Mä kerran tein tämmöisen löydön, tai mä itse en tehnyt tätä, mä kuulin eräältä saarnaajalta tämän ja tarkistin tämän, ja se on oikeasti näin. Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Se sana on proton. Se tarkoittaa ensisijaisesti ensimmäinen ajan tai paikan puolesta, mutta se voi tarkoittaa myöskin ensimmäinen arvoasteikossa, joka tarkoittaa siis sitä, että ne, jotka ovat kuolleet, fyysisesti kuolleet, ja jotka ovat, ovat lähdössä valmiina siellä hengenmaailmassa, ja ne, jotka ovat kuolleet itselleen tämän elämän aikana. Tiedätkö, tiedät, että uskova voi kuolla itselleen tämän elämän aikana. Ja he ovat myöskin Kristuksessa kuolleita. Sellainen uskova, joka ajattelee, että hei, mä haluan niin paljon enemmän sitä hengellistä elämää kuin tätä elämää. Mä oon kyllästynyt täällä, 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 oleviin asioihin ja kaikkeen siihen, mitä vihollinen tuo mun elämään ja sitä surkeutta ja kurjuutta, mitä näkee ympärillä, epäreellisyyttä kaikkea. Mä haluan kotiin. Niin ihminen voi kuolla itselleen, omille himoilleen, haluilleen, oma voimaisuudelleen jo tämän elämän aikana. Miten? Siten, että valtaa yhdessä Herran kanssa. Siten, että Herran henki kuolettaa. Siten, että Herran henki rakentaa. Siten, että Herran henki valmistaa. Ja nämä ovat myöskin Kristuksessa kuolleita, ja he nousevat ylös ensin. Ja sitten jotkut saattaa olla valmistautumattomia. Tiedättekö? Mä oon joutunut tekemään tarkistusta omassa, omassa opetuksessani. Mä opetin vuosia niin, että seurakunta otetaan Herran päivän puolivälissä. Ja, ja mulla on hyvät, oli hyvät perusteet sille ja on edelleenkin, mutta sitten Herra näytti lisää. Hän sanoi, että on olemassa joukko, jotka ovat valmistautuneet ylösottoa varten. Ja tämä joukko nousee ennen Herran päivää. Mä sanoin, aia, aijaa. Ja sitten mä huomasin yhden asian, että jotkut sanoo, että seurakunta lähtee ennen, jotkut sanoo, että seurakunta lähtee puolivälissä, jotkut sanoo, että seurakunta on täällä loppuun asti. Ja sitten mä huomasin, että me kaikki on oikeassa. Kaikki on oikeassa. Kysymys on siitä, kuka on valmis, valmistautunut ja kuka haluaa lähteä. Mutta tiedättekö, että mä nyt haluan, haluan kuitenkin kertoa sen, että yleinen käsitys on tällä hetkellä, Ylösotosta se, että seurakunta on aina ylösotto valmis ja koko seurakunta otetaan ennen Herran päivää yhtäkkiä tuosta noin vaan pois. Ja tämä on se yleisin käsitys, mutta mä en enää usko siihen. Ja, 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 ja sen takia mä haluan ainakin rohkaista sinua ja haluan kehottaa sinua. Valmistaudutaan ystävät yhdessä tätä ylösottoa varten. Valmistaudutaan tässä sadonkorjuita varten. Ja mä väitän ja esitän teille tämän viimeisen väittämän kun tämä viimeinen sadonkorju alkaa ja me nähdään, että seurakunta tulee, tulee väkeä ja, ja, me aletaan täällä näin ö, todella auttamaan ihmisiä vapauteen ja aletaan ruokkimaan vastauskoon tulle, että silloin me tiedetään, että nyt on ylösotto ihan lähellä. Se on se merkki. Se on se merkki mulle, mitä minä odotan. Ja sen takia mä ensisijaisesti odotan nyt sitä voimaa korkeudesta. Ja, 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 mä oon iloinnut valtavasti siitä, että mä oon nähnyt, että liikehdintä on alkanut jo Tallinnassa. Mä oon todella ilonnut siitä ja, ja, mekin mennään sinne syyskuun alussa nytten. Me mennään, mennään tota sarnaamaan ja se on aika hieno paikka, mihin, mihin järjestetty Olevisten kirkkoon. Siellä oli valtava herätys, herätys, silloin aikoinaan. Niillä on ylivainion aikaa ja on mielenkiintoista päästä sinne sarnaamaan. Ja, ja tota, katsotaan, saadaan vähän nähdä, että millä tavalla Herra toimii siellä. Mutta nyt me ollaan täällä, ja nyt mä pyydän teitä nousemaan ylös, ja kohdataan Herraa täällä. Me ollaan nyt Suomessa, ja me uskotaan, että Suomeen tulee herätys. Me uskotaan, että meidän omaan henkilökohtaisen elämäämme tulee herätystä. Haluatko omaan elämääsi herätystä? Halleluja. Teija, ota mikki, please, ja tule mun viereen tänne näin. Kiitos Herra Jeesus siitä, että me saadaan tässä hetkessä lähestyä sinua, ja me saadaan ylistää ja palvoa sinua. Ja isänä pidä Jeesuksen nimessä, että joka ikinen täällä oleva voisi elävällä tavalla kohdata sinut juuri nyt. Sillä tavalla, että kaikki näkisi Jeesuksen ristillä, jos sulla on huono omatunto jonkun elämän äh, kohdan asian suhteen, niin ole valmis heittämään murheesi, syntisi, äh, Heikkoutesi, kaikkesi Jeesuksen päälle, hän pitää susta huolen, niin kuin raamattu sanoo. Heitä siirrä, siirrä ne ongelmasi hänen päälleen, siis ihan vaikka sanoilla tällä hetkellä. Ja ota vastaan Kristus, Kristuksen kirkkaus yllesi, se voima, jota hän haluaa antaa sun henkeesi. Hän haluaa hiertää viimeisinä päivinä. Hän haluaa hiertää viimeisenä päivinä meistä akanat pois. Hän hiertää. Sulla voi olla paljon aarisusta painetta, mutta hän ei koettele meitä ylivoimiemme. Hän ei koettele koskaan meitä ylivoimiemme. Hän hiertää, hän hiertää meistä. poltaa meistä akanat pois. Kiitos herra siitä, että tulet kohtaamaan jokaisessa tässä hetkessä ja nyt. Anna Herra, voimasi laskeutua täällä omiesi ylle. Anna jokaisen verellä pestyn ylle, verellä pestyn astian ylle sinun voimasi, Jeesus, halleluja. Anna pyöngen liikehdintä tänne meidän me Jeesuksen nimessä, halleluja. Ja Herra, kiitos siitä, että me saamme kohdata, kohdata sinut, halleluja. Ylistys Jeesus. Kiitos Jeesus.